Juudaksen kirje. Juudas, Jeesuksen Kristuksen palvelija ja Jaakobin veli, kutsutuille, jotka ovat Isässä Jumalassa, rakastettuja ja Jeesukselle Kristukselle varjeltuja. Lisääntyköön teille laupeus, rauha ja rakkaus. Rakkaani, olen hartaasti halunnut kirjoittaa teille yhteisestä pelastuksestamme, ja nyt tunsin, että minun oli pakko kirjoittaa ja kehottaa teitä taistelemaan sen uskon puolesta, joka on pyhille kertakaikkisesti annettu. Teidän joukkoonne on näet pujahtanut joitakin ihmisiä, joista jo kauan sitten on ollut kirjoitettuna tuomio. Nuo jumalattomat kääntävät Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät ainoan valtiaamme, Herramme Jeesuksen Kristuksen. Vaikka jo olette saaneet tietää kaiken, tahdon kuitenkin muistuttaa teitä siitä, että Herra, joka kerran pelasti kansan Egyptistä, toisella kertaa tuhosi ne, jotka eivät uskoneet. Myös ne enkelit, jotka eivät pitäneet kiinni valta-asemastaan, vaan jättivät oman asuinsiansa, hän pani pimeyteen ikuisissa kahleissa säilytettäviksi suurta tuomion päivää varten. Niin myös Sodoma ja Gomorra ja niiden ympärillä olevat kaupungit, jotka samalla tavoin kuin nekin harjoittivat haureutta ja antautuivat luonnonvastaisiin lihanhimoihin, ovat varoittavana esimerkkinä kärsiessään ikuisen tulen rangaistusta. Yhtä kaikki, myös nämä uneksijat samalla tavoin saastuttavat ruumiinsa, halveksivat herruutta ja herjaavat kirkkauden henkiolentoja. Ei edes ylienkeli Miikkael riidellessään ja väitellessään paholaisen kanssa Mooseksen ruumiista uskaltanut langettaa herjaavaa tuomiota, vaan sanoi, rangaiskoon sinua Herra. Nämä ihmiset sitä vastoin herjaavat sitä, mitä eivät tunne, mutta minkä he luonnostaan ja järjettömien eläinten tavoin tajuavat, ja näin tuottavat itselleen turmion. Voi heitä! He kulkevat Kainin tietä. Palkan vuoksi he heittäytyvät Bileamin eksytykseen, ja he tuhoutuvat kapinointiinsa kuin Koorah. Nämä ihmiset ovat häpeätahroja teidän rakkausaterioillanne, juhliessanne röyhkeästi ja kestitessään itseään. He ovat vedettömiä, tuulessa ajelehtivia pilviä, myöhäissyksyn puita, hedelmättömiä, kahdesti kuolleita ja juuriltaan reväistyjä, rajuja meren aaltoja, jotka vaahtoavat omaa häpeäänsä, harhailevia tähtiä, joille ikuisiksi ajoiksi on varattu synkkä pimeys. Myös heitä tarkoittaa Haanok Aadamista 7 ennustaessaan, katso, Herra tulee 10 000 pyhiensä kanssa, panemaan kaikki tuomiolle ja osoittamaan kaikki ihmiset syyllisiksi kaikkiin jumalattomiin tekoihin, joita he jumalattomuudessaan ovat tehneet, ja kaikkiin julkeisiin puheisiin, joita nuo jumalattomat syntiset ovat häntä vastaan puhuneet. He ovat napisioita, kohtalonsa nurkujia, jotka elävät himojensa mukaan. Heidän suunsa puhuu mahtavia, ja he mielistelevät ihmisiä oman etunsa tähden. Mutta te rakkaani, muistakaa ne sanat, jotka Herramme Jeesuksen Kristuksen apostolit ovat ennalta puhuneet. He sanoivat teille, että viimeisinä aikoina tulee pilkkaajia, jotka elävät jumalattomien himojensa mukaan. Juuri nämä saavat aikaan hajaannusta. He ovat sielullisia. Henkeä heillä ei ole, mutta te rakkaani, rakentakaa itseänne pyhimmän uskonne perustukselle ja rukoilkaa pyhässä hengessä. Ja niin pysykää Jumalan rakkaudessa, odottaessamme Herramme Jeesuksen Kristuksen laupeutta iankaikkiseksi elämäksi. Armahtakaa niitä, jotka epäilevät. Toiset pelastakaa tulesta temmaten, toisia taas armahtakaa kavahtaen heitä, inhoten ruumiin tahraamaa vaatettakin. Mutta hänelle, joka voi varjella teidät lankeamasta ja asettaa teidät kirkkautensa eteen nuhteettomina ja riemuitsevina, hänelle, ainoalle Jumalalle, meidän pelastajallemme, Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, hänelle kunnia, majesteettius, voima
ja valta ennen aikojen alkua ja nyt ja iankaikkisesti. Aamen.